kilpailijaa vielä kamppailemassa ja Vilma Murto nyt on jälleen sitten iskupaikka 4.80 ensimmäisellä tästä yli, niin hän on jälleen sitten niskan päällä suteihin nähden. Jukka keskittyminen 24-vuotiaalla suomalaisella ja sitten lähdetään matkaan mukaan. Arvokisoja, niitä on vuosien saatossa tullut paljon. Nyt 4.80. Murtoja menee yli! Se on siinä. Hän ottaa jälleen kilpailussa kärkipaikan itselleen. Melkoinen temppu. Kauden parasta jälleen on pöydässä. Ja kun on arvokisafinaali, niin Vilma Murto on näemmä aina silloin valmis laittamaan ennätyksiä uusiksi. Herra jesta sentään, mikä nainen! Ja sinne perään, sinne tuon tuloslukeman perään NR uusi Suomen ennätys. Nyt niitä on tässä kisassa jo tehty 2 Münchenissä, niitä tehtiin 3. Saa nähdä, monta tulee tänään lisää. On aivan järkyttävän kova nainen. Juoksu tulee erinomaisesti ja sitten hienosti rullaa seivästä ja ei hädänpäivää. Ei hädänpäivää. No pieni kontakti siinä oli, olisin kontakti, mutta nousuja oli vieläkin korkeammalla. Kyllä tulee mieleen se Jarmon tarina niistä vanhoista seipäistä, että tosiaan otti ne nyt taas pienen tauon jälkeen täällä käyttöön karsinnassa ja kyllähän se kerran on oppinut, niin osaa aina sen jälkeen. No näin mä. Hyvä, että tekivät sen ratkaisun.